Moikka ja terku Helsingistä. Tänään on luvassa kaksi yllätystä, sillä päivän haave liittyy isoveljen yllättämiseen. Ihan ekana me yllätetään haaveilija Johannes, 10 vuotta, ja sen jälkeen hänen isoveljensä Tuomas. Lisäksi mukana on tänään heidän kaverit Kauri, Leevi ja Nikolai. Tuomas yllätetään Johanneksen haluamalla tavalla, mutta nyt mä yllätän Johanneksen niin kuin mä haluan, eli saamalla hänet mun luo opettajan avulla. Johannes. Joo. Tiedätkö sä, kuka mä oon? Joo. Miksi sä haluaisit yllättää sun isoveljen? Se on aina ollut mulle niin kiltti. Ja jos mä oon jotain tehnyt silleen, se ei ole koskaan tehnyt mulle takas mitään. Nyt sä haluat sitten kiittää sitä. Ja... No miksi tuulitunneliin? No se on siitä puhunut aika paljon jo jossain vaiheessa. Teillä kuitenkin on pari vuotta ikäeroa, niin ettekö te koskaan tappele? Ei. Joskus leikillä. Okei. Okay. No mut sehän on hyvä. No mitä sä tossa mietit, kun opettaja yhtäkkiä alkoi raahaa sua tänne, että mitä tapahtuu? Ehkä jotain juttua, jotain Venäjän testiä tai semmoista. Niin sä ajattelet, että sä joudut yhtäkkiä ylimääräiseen testiin. Joo. No onneksi et nyt joutunut. Tää on ehkä vähän kivempi juttu. Joo. Mä kerron sulle tässä välissä, että sinne on siis tulossa Tuomaksen lisäksi Kauri, Leevi ja Nikolai. Tiedät kaverit. Joo. Te ilmeisesti aika paljon hengaatte yhdessä. Joo, ne tulee aika useasti kylään. Paitsi Kauri pääsee vaan 2 kertaa viikossa. Silloin kun on koulu, niin se tulee joka kerta meille tai sitten sille Leeville. Ja nyt me voidaan alkaa suunnittelemaan Tuomaksen yllättämistä. Ja sä saat päättää kaiken. Sä oot tänään toiveagentti ja mä avustan sua. Okay. Yes. Tästä se lähtee. Eli ihan ekana. Mulla on täällä kuule pohja piirustusteen koulusta. Ja mä oon nyt merkannut tänne, että missä noi pojat on. Niin kaikki muut on ykköskerroksessa, mut Nikolai on kakkosessa. Tiedätkö mikä muut, minkä mä oon jo silleen selvittänyt, että sekin sopisi, mikä olisi aika hauska? No. Että me saadaan kuuluttaa rehtorin kansliasta ne. Olisiko se hyvä? Ainakin ne yllättyis. Eli me kuulutaan ne rehtorin kansliasta. Ja sä haluut ne tänne musaluokkaan vai rehtorin kansliaan? Rehtorin kanslia ehkä, niin sitten ainakin ollaan siellä valmiina. Mitäs sanot, tässä olisi vielä niin kuin 15 minuuttia, että pitäisikö meidän käydä piilottaa sinne Tuomaksen luokkaa piilokamera? Okay. Käy. Tiedätkö, missä se istuu? Mä kyllä tunnistan sen reppu, jos se on siellä. Koska kyllähän me nähdään, jos ne sitten katsoo toisiinsa, niin kyllä me nähdään se. Ja tää on mua... Koska ne on ollut silleen, mitä me ollaan tehty. Niin. Sillä katsoo toisiaan ja silleen Nikolai ja Kauri, niin mennään sitten vaan. Kyllä, piilokamera käy ja nyt me lähdetään sinne rehtorin kanssa. Eli apulaisrehtori kuuluttaa. Meneekö me sitten tänne piiloon vai onks me esillä kanssa? Sä voit mennä tohon kaapiin, niin ei sun tonne. No kaapin luo. Ei ne siitä. Sinulla olisi asia C-luokan oppilaan luokaa. Hyvä Tuomas Rätyki ja Leevi Hyytiäinen. Hyytiäinen! Leevi, älä mene! Leevi, älä mene! Se on Hyytiäinen! Anto. Ja Kauri Kaurilaa. Viimeinen paha tyyppi paikalla. Nyt ollaan rehtorin, tai apulaisrehtorin kansliassa. Mitä pahaa te olette tehneet? Kaikkea tosi vai halutaanko me tietää Johannekselta oikea vastaus? Mennään tuulitunneliin. Ah, sä kerroit tästä. Sellainen tuulitunneli, että sulla laitetaan se siisti asu. Ja siis sä niinku liikuttelet. Niin sä oot Tuomas. Joo. Moikka, mä oon Ella. Moi. Eli tiedätkö, mistä tässä on kyse? En oikeastaan, mutta mä oon sut jossain nähnyt. Sun pikkuveli Johannes halusi Villin toiveen, joka liittyy sinuun. Eli Johannes haluaa yllättää sinut viemällä sinut tuulitunneliin ja myös ystäväsi. Yeah. Selvä. Eli jännittää, mutta lähette mukaan. Joo. Ehdottomasti. Joo. Ehdottomasti. Joo. No niin Johannes, me ollaan nyt saatu jatkaa tuonne vessaan. Saatiin hetken olla kahdestaan. Miten sun mielestä tähän asti on sujunut? Hyvin. Saatiin yllätetty pojat. Me voidaan nyt käydä tuolta kaupasta ostaa sit vähän jotain
Hyviä. Herkkujen ei tiedä siitäkään mitään. Mut mitä sanot se surffaus? Paljastetaanko me niille sit vasta, kun tuulitunneli on ohi? Joo. Mä sanoin niille jo, että Leeville, että me ehkä voidaan meillä on sen jälkeen ehkä, jos me jaksetaan jotain. Mut sä et kertonut, että mitä? Eli Leevillä on joku aavistus, mut ei tietoa. Okei, ja sä tiedät, mitä myös tää on kaupasta. Haluatteko jotain suolakeksejä, hyvä herra? Me ollaan nyt menossa tuulitunneliin ja mä juon kahvia. Ja nyt sitä kahvia on tosi paljon myös mun housuilla. Ei oo kivaa. Seuraavaksi käydään läpi vähän, mitä tulee tapahtua. Eli kun mennään tuonne sisälle, niin ensimmäisenä istutaan, siellä on penkki. Kun tulee teidän vuoro mennä sisälle, tuutte siihen ovelle. Ohjaaja on siinä sisäpuolella. Tuutte, tuotte varpaat ihan kynnykselle. Lantio vähän eteenpäin, leuka ylös ja kädet sinne tunnelin sisäpuolelle ilmavirtaa heilu. Eli ihan ekana mennään minuutin kierros, kaikki menee minuutin verran, sitten lähdetään uusi kierros, sitten saakin mennä 2 minuuttia. Ja jos te haluatte sieltä pois, niin sitten vaan teette tälleen, jos teette päätä, niin teidät tuodaan heti sieltä ulos. On tuulettunut olo. Miten teillä on hiukset sekaisin? Vitsi hurjaa! Oh, well done! Yeah, great job! Hyvää työtä, pojat. Veditte tosi hyvin. Miltä tuntuu? Siinä rupesi tuntua jotenkin oudolle ehkä suussa. Tai tässä kasvoissa niin päivästä lopettaa kesken. Mut muuten oli ihan kiva. Olikin kiva. Tuomaus? Oli se ihan hauskaa. Lentää päässä ilman mitään asioita. On se hauskaa. Entäs Johannes? Se oli hauskaa ja myös mä odotin vähän erilaista, että se tuuli olisi ollut. Oli se vähän hurjaa kyllä, mutta se oli niinku, kyllä siinä niinku pystyi rentoutumaan. Johannes, muistatko mikä yllätys meillä oli vielä? Surffaus. Haluatteko kokeilla surffausta? Jep. Yeah. Yeah. Eli surffaamaan. Ihan sairaan hurjalta ja silti nuo jätkät menee vaan uudestaan, vaikka menee tuossa seinää päin, mä en tajuu. Jee, onks mikä fiilis? Hyvä, hyvä. Hei, mahtavaa. Millainen päivä on ollut? En mä tiedä, hauskaa. Ei sitä oikein muuten voi sanoa. Eikö se ole sattunut ollenkaan? Ei. Se oli vähän niinku hauskaa kaatua ja lentää seinään päin. Joo. No mikä fiilis Johannekselle jäi? Hauska ja sit kun me yllätettiin ne, niin silloinkin oli jo silleen, että jes. Ja sit kun me tultiin tänne, niin täälläkin on ollut myös hauskaa. Niin et sua ei yhtään haitannut, vaikka et päässyt itse surffaan? Ei. Miksei?
No, mulle riitti tuulitunneli, kun